Terve! Jos etit hyvää somekameraa, niin tässä pöydällä mulla on hyvä kamera. Eli kamerahan on Osmo Pocket 3. Tällä onnistuu pystykuvaus. Sitten käännetään tuo näyttö, niin se vaihtaa vaakakuvauksen. Kamera on rakennettu sillä, että vaikka sä kääntelet tätä kameraa, niin tuo kamerapää tullaan sulavasti tuossa mukana. Tämä on niin liikkeessäkin, vaikka kävelet, niin tosi vakkaa tämä videokuva. Tähän saa lisäksi sitten myös mikin, lisää akuun, tämmöisen lyhyen lisää jalan ja myös adapterin, jolla tämä saa liitettyä isompiin kamerajalakoihin kiinni. Täällä on pohjassa tommonen standardikierre, joka passaa noihin yleisiin kamerajalakoihin. Semmonen etu puhelimeen verrattuna on myös se, että tämä kamera ei lämpene kovin helposti. Minä olen kerran kuvannut tällä kameralla semmosen pitemmän tilaisuuden, joka kesti useamman tunnin. Akku kesti tuolla lisäakulla tosi hyvin ja tämä kamera ei lämmennyt yhtä. Tämä oli useamman tunnin päällä, sillä kuvasi koko ajan sitä tapahtumaa.